sen tämä on juuri niin kuin Juhana sanoi, mutta on, siinä on niin semmoinen kulma, mikä jäi äsken sanomatta, että yleensä tai tutkimuksen mukaan niin yrityksiä syntyy nimenomaan sitä kautta, kun meillä on heikko, eli siis kannattamaton pankkisektori, jolloin siis nämä heikot pankit tukee niitä kannattamattomia yrityksiä sen takia, että ne ei kaatus ja niistä aiheutuu sitten lisää tappiota näille pankeille. Eli siis se, tavallaan se tilanne tosissaan se lähtee siitä, että on heikko pankkisektori, jossa on erittäin alhaiset korot, niin se yleensä heikentää pankkien kannattavuutta. Mutta tämä kaikki tosissaan, niin kuin mitä Johanna sanoi, niin johtaa siihen, että, ollaan semmoisessa tilanteessa, missä, missä niin kuin on paljon yrityksiä jo ennen tätä niin kuin epidemiaa ja näitä, niin kuin näitä